heräsin justiinsa, kello taitaa olla 8.22. Ja, tai siis no en mä äsken herännyt, vaan mä oon ehtinyt jo syödä aamupalan ja kaikkea jo. Tänään on siis tulossa My Day. Ja siis mulla on tänään ne kaverisynttärit, joten mä mietin, että mä voisin kuvata sieltä. Joten niin, mä kuvaan varmaan, että me lähdetään 10 aikoihin vähän ennen. Jota menee mun niskälle. Sitten me leivotaan siellä vähän sen kaikkea. Ja niin, sitten mä kuvaan varmaan seuraavan kerran sitten vähän myöhemmin. Täällä isken luona ja kello 10.30 eli 10:30 ja ne synttärit alkaa 2. Ja näitä surataan hurjalta. Ja me ruvetaan kohta leivomaan, joten mä kuvaan sitten sen jälkeen varmaan. Tai sitten kun me leivotaan. Mä tänne pois kun vieraat tulee, mutta mä siivottiin äsken meidän huonetta, nyt se ottaa täältä. Ja mulla on siis päällä tämmönen paita, että don't be same. Ja sitten tämmöset farkut. Ja sitten me tehtiin myös cocktailtikkui. Me tehtiin niitä oikeesti tosi kauan, koska me tehtiin näitä niinku ihan vaan 300 ja niitä tuli tosi paljon. Mut paljon yli. Ja sitten iskällä on rasti ostaa ilmapalloja ja kerta kautta mukei. Ja. Sit mä vieraan siivoon täällä huoneen. Niin ja sit mä olen vielä vähän serpenttiinei, mutta pääasia on, että meidän huone on tämmönen. Samoin YouTubelle. Mutta niin. Ja toi on siis mun puolipikkusiskoni Helmi, jonka mä mainitsin siinä ekassa videossa. Ja niin. Mä unohdin sanoa että ne mun synttärit siis alkaa 3 ja ne päättyy 5:30. Ja niin, että ne kello on siis 12. Ja mä oon kaunita. Synttärillä ja yksi niistä on tämmönen unenkello, joka näyttää siis tältä. Tällä. Ja mä saan myös 20 euroa ja kukkia, jotka on tosi nätteitä. Ja tämmösiä kukkia. Tämmösiä kukkia on valmassa. Ja siinä on muuten mun koira Ines! Ipurittu tänne! Siinä on mun pikkusisko. Niin nyt kello on siis 12.50, eli enää on 2 tuntia ja sitten mulla alkaa nämä juhlat suunnilleen. Ja meidän pitäisi siellä leipoa se, tai tehdä se kakkukin ja näin. Nyt on vähän epätarkka. No niin, Maria tuli. Ja heti on puhelimella. Tuli. Sitten tullut ja se antoi mulle tämmösen kortin ja tommosen pikkupussin ja Maria siis antoi tommosen. Ja mun jalka on turvoksissa toi varvastusta niinku. Koska mä tipuin tosta pöydältä. Koska mä astuin liian taakse. Moi Elli! Koska mä astuin tosta niinku taakse ja sit se niinku luiskasi pois. Koska me oltiin hökkeliä ja tää on ihan tuli kuuma. Mutta tää on koska kattokaa tätä toisea. Tuo. Ne ja sitten ne vartaan. Mutta niin. Mä sain Olivialta tämmöisen ja myös tämmöisen. Sitten mä sain Marjalta niinku tämmötteen ja siis tällä. Tein ja Olivialta tämmösen kortin vielä. Ja. Okei. Ja siis mä sain Elliltä tämmösen kameran. Okei, se on Ellin. Sitten mä sain Marjalta tämmösen kortinkin. Ja sitten mä sain Elliltä semmosen lehden. Mun mielestä on se on söpö. Ja siis mä sain Elliltä semmosen lehden, Minecraft-lehden, joka Emma nyt otti, mutta tää on niinku, menen tässä korttikarkkia. Mut Olivia osti tän ja se on pyrkinyt ton hinnan tuolta. Ois se tarra irti? Niinpä. Ja se ei edes ite tiedä mikä tää on tai mitä tällä pitää tehdä, mutta mä katsoin, toi on hyvä. Ei näin pitää ostaa. Joo, varmaan joku Emma, mun penkki. Alrightista. Me ollaan nytten syöty ja pelattu ja syöty ja sitten ollaan leikitty jotain ja kiitos. Ja mä oon ottanut tähän varmaan selittää, että mitä mulla on päällä, mutta mulla oli tämmöiset vaatteet tai on. Ja niin, ja mä oon avannut mun hiukset niistä leteistä ja kaikki on nyt täällä. Eli olisi nyt oikein lähteä. Ja kaikki muutkin. Ja Elli ja Olivia ja muut. Mutta tosiaan mun synttärit alkaa loppumaan pian. Ja kello on nyt tasan 5 ja ne loppuu 5:30. Ja sitten mä rupean vaan siivoamaan. Eli ei tuu oikein nyt mitään pätkiä paljon enää, koska ja noin perään siis tuolla minä.
Mä en jaksa selittää tätä uudestaan, mutta meikäläisesti tuolla menee. Ja mä oon tosi paljon, jos tästä tuli lyhyt. Ja muutenkin. Mä varmaan kuvaan sitten vasta sen jälkeen, kun mä oon kuvannut, siis niinku siivonnut, joten nähdään seuraavassa pätkässä. Hui! Ei täällä näy mitään, mut kello on nytten ootakko, 7 ja Elliltä on unohtu niitten kamera meille. Joten mä lähden palauttaan sitä. Ja täällä ei näy mitään, koska mä kuulin nyt tosi pimeällä kujalla. Ja ne synttärit loppu niinku puoli 6. Mutta Elli siis jäi meille niinku 6:15. Ja mä en sitten älynyt, että siltä unohti tää kamera. Ja mä oon nyt viemässä ja sori kun mä hengästyin, koska mä juoksin. Ja nyt mä sitten hidastin tässä ylämäessä. Mutta niin. Ja mä oon tosi pahoillani, ettei täältä näy mitään. Ja koska täällä on niin pimeetä. Ja pakkasta varmaan niinku -1 tai 0 astetta. Täällä on tosi kylmä. Mä en tiedä varmaan talvesta. Mä oon ihan kohta Ellin talolla. So. Mutta mä kuvaan seuraavan kerran sit kun mä oon tulossa Elliltä. Joten niin. Nyt mut taas näkee. Kamera. Ja tuli ihan sellainen tunne. Kun tässä on kuitenkin vähän semmoista kävelymatkaa, että tulee ylämäki ja alamäki. Et kun mä autoin yhtenä päivänä yhtä mummoa niin ylös, niin tuli ihan samanlainen tunne siitä, kun mä nyt vein ton kameran, vaikka mä olisin voinut viedä sen huomenakin, mutta mä ajattelin, mä vien sen tänään, koska elämä. Niin, että joo, mutta tää rupee, mä kuvaan seuraavan kerran, kun mä oon päässyt kotiin. Niin, joo, moi moi! Sitten niin siivottuu vähän tätä meidän huonetta ja nyt mä siivoon tätä mun sänkyä ja niin. Ja mä haluan vielä kiittää niitä, jotka tuli tänne mun synttäreille, varsinkin näitä mun ystäviä. Lahjakasti he. Ja muutenkin kaikista lahjoista teemässä mä en uskonut, että te hommaatte näin paljon kaikki. Niin. Niin. Eipä tässä muuta. Niin kiitos niille, jotka tuli. Ootte ihania. Okei, mitä mä tässä hempeilen. Mutta niin. Toivottavasti tykkäsitte tästä maikeista, vaikka tää on vielä ohi. Ja sitten. Mitä mä oikeesti tässä rupean höpöttää, mutta tää ei oo siis vielä ohi. Vaan nyt mä en kuvaa hetkeen, koska mä varmaan syönyt jälleen meidän ruokaa ja sitten mä vaan oleskelen ja me varmaan katsotaan Hotel Transylvania, koska se tulee tänään, se tulee 9:00. Niin, joo. Ja niin mä muuten haluan kertoa, että niin mä tykin tän ihan täyteen noita karkkeja. Niin tää oli varmaan niinku, kun mä en itse tykkään niistä mustista salmiakkeista, niin tää meni ihan yli tästä. Mut sit kun mä otin ne salmiakit pois, niin kappas. Täällä on vieläkin näitä, mutta niitä mä en jaksa ruveta poistelemaan. Ja näistäkään mä en tykkää, joten siinä väheni aika paljon karkkia. Ja niin. Eli tästä ihanasta laadusta, mutta kun se valo on tulemaan niin tässä. Joten, mutta kuitenkin kello on nyt 8 ja se elokuva siis alkaa 9:00, kuten mä olen varmaan sanotkin. Ja niin, mä oon nyt tässä vaan maannut ja mä aion katsoa Netflixiä. Joten niin, että mä kuvaan seuraavan kerran sitten varmaan kun se elokuva alkaa. Että mä oon tosi pahoillani, jos tästä tuli vähän tylsä, koska mä en ole oikein kuvaillut tai muistanut kautta jaksanut kuvailla. Hopsansa, meidän se tipahtaa. Hyvänä jo. Joten siis tosiaan mä vähän unohdin kuvailla ja näin. Ja mä oon siis siitä tosi pahoillani, mutta mulla on ollut, niin kun, mä oon siivoillut tässä ja
Sitten mulla oli synttärit ja näin. No, mun ei oikein tarvitse selittää tästä päivästä kauheasti mitään. Mutta muuta, paitsi kun mä unohdin kuvata vähän niinku aamulla siitä vähän enemmän, niin mä olin tosi painoin siitä. Ja niin. Et mä en kuvannut oikein aamulla paljon, mutta kuitenkin. Tätä niin mä menen sen iltapalalle ja kello on 9:15. Niin. Ja mä ei vielä mä oon tässä mitään tehnyt muuta kuin katsoa ja niin. Tää päivä oli tässä. Mä rupean nyt nukkumaan. Ja kello on 11 tai 5:11 ja mua väsyttää ihan hurjana, joten mä rupean nyt nukkumaan. Tää video oli tässä. Tykätkää, jakakaa ja tilatkaa, jos tykkäsitte. Moi moi!